Moi. Moi. Mä oon E. Mä oon I. Tosi tyhmä alku. Joo, tollasta ei. No mutta ihan tällaisia edes Tervehdys siis. Eli minä olen E ja tuossa mun vieressä on I. Tää on meidän uusi yhteinen kanava. Tai no, me voidaan nyt ihan suosiolla kertoa tässä, että meillä on toisetkin kanavat. Komeita tekee meidän Game Hunter -merkki. Sen Game Hunter löytää varmaan ton tyypin videoista. Laittaa sinne Komeita Joo. Gamer, niin sinne tulee sitten mun joku video. Tälleen. Mutta joo, kumminkin. Eli tässä minun sylissäni on pörrö. Jos siis edellisen videon noista kuvauksista huomaatte, niin pörrö siis ei ole oikea. Se on vaan tällainen karvahäntä. Mulla on minipörrö. Me siis, tää pörrö tulee jossain vaiheessa muihinkin silleen. Me ei tiedetä, me saatetaan laittaa tälle nenä ja silmät. Älä viitsi. No tällaista. Eli siis. Meille tulee näitä videoita sille niin kuin ei hirveästi, koska me tehdään omille kanaville enemmän. Tänne Ja me tehdään siis tällaisia sketsejä ja tällaisia niinku. Pieni lyhyt elokuvia. Et me ei tehdä tänne mitään sellaista pelailua. Eikä me tehdä enempää vlogeja. Tää nyt vaan on tällainen meidän poikkeuksellinen juttu. Me vaan halutaan välillä ehkä tehdä tällaisia ihmejuttuja. Ei me tehdä vlogia yhtään, kun me tehdään vaan. Mut siis jos meillä riittää, jos Kometalla, eli Eellä, ja Hunterilla, eli minulla, eli Iillä. Me sanotaan nyt tässä kanavalla Iiksi ja Iiksi. No mutta jos me niin kuin ehitään, niin meillä voi riittää aikaa 2 kanavalle. Että näitä videoita tälle kanavalle ei tuu silleen niin kuin, Mitään pelivideoita. niin. Tänne tulee vaan sketsiä sellaisia, että jos meillä sille niin kuin, me kyllä infotaan sitten, jos me ei enää jatketa tälle kanavalle videoiden tekemistä. Mutta epäilen sellaista tilannetta, koska Niin, koska ainahan meillä riittää sitä mielikuvitusta. Me ollaan sellaisia mielikuvitusihmisiä. tämä on vähän tällainen ADHD. Jos mulla olisi ADHD, niin kuinkahan sekaisin mä sitten olisin? Jos sulla olisi ADHD, sä et pystyisi keskittyä mihinkään. Sä vaan koko ajan silleen, arvaa mitä? Mulla on perseessä suunnilleen tolleen, anna mulle se pörrö! Pörrö! Sä sait pitää sitä siinä viime videossa. No, mutta kuitenkin. Jos se viime video oli sitten rankka, me kuvattiin se 5 kertaa. Ja se Me kuvattiin se 6 kertaa, kun se meni aina pieleen. toi 5 kerta, niin sitten se meni Kuudes. No 6. Kuitenkin, niin sitten se meni tosi monella eri tavalla pilalle sitten, kun kuitenkin loppuun. Mut ei sitä siitä kyllä huomaa. Meillä oli ihan eri tavalla suunniteltu se, mutta... Esimerkiksi siinä ei suunniteltu sitä, että en näin. Eikä myöskään sitä, että mä tuun silleen kännykän kanssa silleen This is a magic! Mutta oikeesti Se otti ihan sairaan hyvän kuvan. Se ei vaan näkynyt siinä videossa. Kun... näkyy se hyvin. No ei nyt sinänsä niinku hyvin kuin sun kännykältä ihan suoraan. Se ei siinä kuvassa. Mutta joo. Tää oli tällainen pikkuinfovideo. Pieni pikku vlogi tänne meidän. Mitä vitsiä? Pörrö, sä et oo tän kanavan omistaja. Kyllä mä oon. Jualeitsen.